finansmästare för i år och man får fylla det också. Mitä se on 2-1 Ruotsille? Tää on vähän pakko voittaa nyt. No ei ehkä ihan vielä. Niin sit niillä on 3 jo herra. Yhdestään pyrkii tuomaan hyvin vasemmalla sisään, saa siihen vasemman käden tuolle alalle. Puoli minuuttia, puoli minuuttia. Tulee mahdollisimman vähän näköisesti. Elä edelläisesti sieltä! Sivuliike, sivuliike, painea sivulle, painea sivulle. Just toi, just toi. Välimäki lähinnä tarkkailee siinä. 15. Välimäki tietää, että hänellä on makkovuoro päällä, mikäli ei pisteetä tässä ensin tulee. Kätelo sitä siinä hieman odotteleekin. Isekka! Ja näin on voitettu. Ja painettu, koska pisteitä ei ole. Punainen painija päälle ja sininen alle. Eli Välimäki päälle ja Jespeen alle. Ja nyt Tero on saatava suoritusaikaan voittaa sen tämän jakson. Lähtee Tero, kyllä! Tero on tiukkaa otettavaa ja kaveria liikkeelle. Ei mitään hätää sen startin kanssa. Ne oli ihan hätäisiä. Ja nyt saatiin matkakoro käyntiin. Nyt Tero pitää saada suoritus aikaiseksi. Ote on alhaalta. Tämä toiselle puolelle vyörytys. Toisella. Yrittää kiristää otetta, mutta Jespeen liikkuu todella taitava tietäjä. Hyvä Tero! Hyvä Tero, Tero Välimäki voittaa ensimmäisen jakson. Mahtava Tero! Tuossa Tero näytti hyvin sitä, että kyllä viimeisen sekunnin asti tuossa pitää yrittää ja onnistuikin arvauttamaan nopealla puolenvaiheella tuossa pyörityksessä. Mutta nyt sitten toinen jakso. Aja nyt! Viet käsitte vaan sinne! Älä jauhottele sinne! Ite vaan sinne! Just toi, just toi! Ja varsin samalla pystypaineella näyttää nuori Jespeen tuossa pyrkii tuollaiseen altapäin perinteiseen tyyliin. Just toi painaa! Terokin tulee sähkästi kiinni, hieman kyljätenemän auki. Tuo mitä Jespeen. Painaa verot! Ota itse! Ite hyökkäys! Ite hyökkäys! He povaatit! Ja Tero tarkkailee edelleenkin. Kyttää siinä mahdollista paikkaa iskeä. Just toi! Mitä mä en hyökkäys sinne? Just toi! Sieltä sieltä! Se on laite! Ja verran tasavaa hoitkeen. Tällä hetkellä tuo näyttää olevan. Mitä painatte vaan sille kassaan? Liike liike! Näin käy, ei voi mitään.
ottelu päättyy, sekä voittaja... Eikö se olisi pitänyt olla aika jo tossa? Ruotsi viiden. Matsenhallan Sluto, Vinnanen, Mitä se kello näytti tossa? Menikö se oikein?